Hyvää iltapäivää ja tervetuloa virtuaalisille koulutusalasafareille. Minä olen Susanna Kouri, Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla -hankkeen projektipäällikkö. Me järjestämme kevään aikana kolmen hankkeen yhteistyönä ammattiopisto Lappian koulutusalaesittelyitä, ja nämä esittelyt antaa tietoa, ajankohtaista tietoa alasta, opiskelusta alalla ja työllistymismahdollisuuksista. Ja tänään esittäytymisvuorossa ovat musiikkiala ja kuvallisen ilmaisun ala. Ja musiikkiala esittelee osaamisala vastaava Arto Kiimalainen ja kuvallisen ilmaisun ala osaamisala vastaava Annika Rytkönen. Ja alaesittelyitä koordinoivat Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla -hanke, JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke, ja ÄRM, Kemitornio, alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Ja tämä alaesittely kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen sitten kuulijoilla on aikaa esittää kysymyksiä. Ja myös sinne chat-kenttään voi kirjoittaa kysymyksiä. Ole hyvä, Arto, nyt voit aloittaa. Kiitoksia ja käytetäänpä nyt hetkeksi videokameraakin tuossa, että näette viihtyisen työhuoneeni täältä. Ja tosiaan osaamisala vastaavana musiikilla toimin ja jaan teille nyt tuosta yhden PowerPointin, jossa käydään vähän lävitse tätä meidän musiikkialan perustutkintoa. Ja samalla myöskin kerron meidän alalla tarjottavasta musiikkituotannon ammattitutkinnosta, eli meillä on sekä perustutkinto että ammattitutkinto tarjolla. Ja lähdetäänpä ekana liikkeelle tuosta musiikkialan perustutkinnosta, joka on normaali 180 osaamispisteen ammatillinen perustutkinto. Ja meillä täällä Lappiassa tarjotaan kahta vaihtoehtoa, eli musiikin osaamisalaa ja musiikkiteknologian osaamisalaa. Kolmas osaamisala olisi pianon virittämisen osaamisala, ja sitä tarjotaan Suomessa tasan tarkkaan yhdessä paikassa pääkaupunkiseudulla. Ja musiikin osaamisalasta valmistuu nimikkeellä muusikko, ja musiikkiteknologian osaamisalasta valmistuu sitten nimikkeellä musiikkiteknologi. Ja meidän opintojen kestohan on ihan sama kuin muillakin perustutkinnoilla, että sanotaan, että 3 vuotta on niin sanottu peruskesto semmoiselle opiskelijalle, joka tulee suoraan peruskoulusta eikä ole hyväksi lukuja, tai nykyään puhutaan osaamisen tunnustamista ja tunnistamista. Ja sitten mikäli on aikaisempia perustutkintoja tehtynä tai lukio, niin silloin opintoaika voi olla lyhyempikin kuin 3 vuotta. 2 vuotta on hyvinkin mahdollista, mutta ei myöskään sillä tavalla ole, että me niinku pakotettaisiin ihmisiä tekemään 2 vuodessa. Se katsotaan aina sen ammatillisen osaamisen kautta, että monesti musiikkialalla se 3 vuotta on jo semmoinen aika, että se vaatii sen, että se musiikillinen puoli saadaan kuntoon, vaikka siellä ne niin sanotut ytot ynnä muut olisi hoidettuna hienosti alta vaikkapa lukiosta. Ja meidän opinnot tässä musiikkialan perustutkinnossa on sitten ihan leimallisesti läsnäolokontaktiopetusta. Tietysti ammattikoulussa toisella asteella kaikki alat ovat hyvin käytännönläheisiä, ja tämä korona-aika on ollut erityisen vaikeaa meille toiselle asteelle, joiden alat perustuu tekemiseen, käsillä tekemiseen, mutta ainakin musta tuntuu, että aika vaikea olisi miettiä, että miten joku yhtye tekisi etänä asioita, harjoittelisi etänä yhtyeenä. Sitä ei vaan ole mahdollista. Eli se on täyspäivästä arkipäivä, 5 päivää viikossa ja täyspäivästä kontakti- läsnäolo-opetusta. Meillä aina silloin tällöin joku hakija tai kyselee, että kiinnostaisi musiikkialan perustutkinto, mutta voisiko sitä tehdä etänä, niin sitten pitää sanoa, että ei voi, että kun me emme tee sitä etänä. Meillä on tämä toinen, sitten tämä musiikkituotannon ammattitutkinto, joka on sitten monimuoto toteutuksella, mutta tätä me
mennään absoluuttisesti läsnäolo toteutuksella. Sitten tietysti opintojen loppuvaiheessa, jos porukalla on tehtynä jo asioita, niin pystytään hienosäätämään asioita, mutta periaate on tämä. Ja kenelle tämä musiikkialan perustutkinto olisi niin kuin ajateltu? Joskus tapahtuu sillä lailla, että meiltä kysellään, tai saattaa joskus jopa hakijanakin tulla ihan niin kuin hakupaperit ihan yhteishaun tai jatkuvankin haun kautta, niin että sanoo perusteeksi, että musiikki kiinnostaa. Ja sitten kun tarkemmassa kyselyssä kysytään, että oletko soittanut koskaan mitään? No en oo, mutta kitaran soitto kiinnostaisi. Niin sitten pitää sanoa, että nyt et ole ihan oikeassa paikassa. Eli musiikkialan perustutkinto muusikoille on tarkoitettu jo tavoitteellisesti harrastaneille soittajille ja laulajille. Eli on jo takana sitä musiikin harrastusta. Eli on soitettu jotain instrumenttia jonkun aikaa tavoitteellisestikin tai on laulettu tavoitteellisesti, eli vähän jo pitkäjänteisesti harrastettu musiikkia. Eli se, jos joku, jotain jollakin kiinnostaa joku soitin, niin sen pitää sitten aloittaa ehkä jostain musiikkiopistosta tai musiikkikoulusta ja sitten jossakin vaiheessa hakea meille, koska se johtuu siitä, että yhtye ei voi työskennellä silloin, jos siinä on jäsenenä semmoisia, jotka just on vasta aloittaneet, eka kerran ottaneet soittimen käsiinsä. Eli tämä on semmoinen informaatio, mitä kannattaa siellä, jos joku opo esimerkiksi katsoo, niin juttelee oppilaiden kanssa, että jos joku on kiinnostunut musiikista, tykkää kuunnella musiikkia, mutta ei ole koskaan harrastanut sitä, niin sen ei kannata meille hakea. No toinen sitten on tämä musiikkiteknologian osaamisala. Siinä on vähän samat säännöt, että pitää olla totta kai kiinnostunut musiikista, ja on harrastanut jollain tavalla sitä musiikkia myös soittain tai laulain, koska kaikki teknologihakijatkin pitää osata soittaa tai laulaa jotain instrumenttia välttävälläkin tavalla ja pitää olla kiinnostunut musiikkilaitteistoista, eli jonkunlaista harrastusta musiikkilaitteisiin, äänittämiseen, live-äänitekniikkaan ja niin edelleen. Että sielläkään ei lähdetä ihan nollasta. Ja kun teknologit myöskin musisoivat, niin siellä täytyy olla se jonkunlainen perustaito olemassa. Eli tämän tyyppisille ihmisille perustutkinto on tarkoitettu, musiikkialan perustutkinto. Meinaisin sanoa, että tämän tyyppisille nuorille, vaihdoin sanan ihmisille, koska ikärajaa ei ole ja meillä on monesti onkin ihan aikuisia ihmisiä. Tällä hetkellä meillä taitaa olla 59-vuotias vanhin ja nuorimmat on sitten sitä 16-17 vuotta. Eli meille hakeutuu monesti ihmisiä, joilla on jo jokin perustutkinto, lukio, jopa yliopistotutkinto ja sen jälkeen tullaan sitten harrastamaan ja opiskelemaan musiikkia, koska se on ollut intohimo. Moni kertoo tämmöistä tarinaa. No, mitä tutkinnon osia meillä sitten tässä perustutkinnossa on? Meillä on yksi kaikille pakollinen tutkinnon osa, tämmöinen kuin musiikkialan toimintaympäristössä toimiminen, laajuutena 15 osaamispistettä. Eli tämä on sekä muusikoille että musiikkiteknologeille. Tämä on tämmöinen tutkinnon osa, jossa opetellaan näitä musiikkialan toimintatapoja. Voisi sanoa, että tämä olisi tämmöistä musiikkialan työelämätietoutta. Ja se on itse asiassa minä pidän näitä tunteja ja siellä opetellaan alan toimijoita, tekijänoikeusasioita, jotka on tärkeitä luovilla aloilla. Sitten yritetään kertoa tämän freelancer-työn piirteitä, koska musiikkialan työt, kuten monet luovan alan työt, ovat hyvin voimakkaasti tämmöisiä freelancer-töitä, pätkätöitä, repaleisia. Ja hyvin semmoisia yrittäjämäisiä, omaan aktiivisuuteen perustuvia. Sitten pitää osata vähän ymmärtää, miten liksat liikkuu ja niin edelleen, miten alalla toimitaan. Ja tämä tutkinnon osa sitten suoritetaan yleensä viimeisenä vuonna jonkun projektin, päättöprojektin yhteydessä. Eli käytännössä muusikot tekee monesti tämän
omasta päättökonsertistaan, missä he valmistelevat ohjelmiston, treenaavat, markkinoivat niin edelleen. Musiikkiteknologit tekee sen sitten jostakin äänitysprojektista tai live-äänentoista projektistaan. Tämä on siis kaikille pakollinen ja meillä se tehdään viimeisenä vuonna. Muusikoilla on 3 pakollista tutkinnon osaa, yhteensä 85 osaamispistettä. Ja musiikin esityskokoonpanossa toimiminen on eka vuoden lopulla oletuksena. Se on siis tämmöinen nimensä mukaisesti yhtyeessä toimimista. Harjoitellaan ohjelmisto ja ohjelmistoja ja niistä tehdään keikkoja. Ja sitten se on eka vuoden niin sanottu iso näyttö. Meidän musiikkialan perustutkinnossa on semmoinen, no onko se hankaluus, mutta semmoinen ominaisuus, että tutkintojen ja tutkinnon osien suorituksia niin painottuu hyvin voimakkaasti niin sinne viimeisen opintojen loppupuolelle. Ja sille ei oikeastaan voi mitään, että ne ei, niin valinnaisiakin tutkinnon osia ei oikein helposti voi tehdä ihan alussa. Että se vaan on niin, että alussa eka vuonna niitä kertyy vähemmän kuin sitten toka ja kolmantena vuonna. Kolmantena vuonna varsinkin tulee sitten paljon, kun ne tekee ne päättöprojektinsa ja valinnaisia. Mutta se on vaan semmoinen ominaisuus. Sitten on tämmöinen kuin instrumenttitaitojen kehittäminen, musiikin esittäminen. Niin tämä on sitten se sen kunkin muusikon instrumentin niin sanottu kuningasnäyttö, eli siinä ei olla niinkään yhtyemusisointia arvioimassa, vaan se, että miten se kitara soi, miten laulu pysyykö vireessä, miten sitä bassoa soitetaan, onko teknisesti hallussa soitin, ja tämä sijoittuu opintojen loppupuolelle. Ja sitten on tämmöinen kuin musiikin hahmottaminen ja musiikkiohjelmiston valmistaminen, joka on taas yksi ohjelmistokokonaisuus, ja siinä on tärkeänä osana sitten musiikin teorian osaaminen, koska tuolla puhutaan tämmöisenä kuin musiikin hahmottaminen ja musiikkiohjelmiston valmistaminen. Se tarkoittaa sitä, että tässä tutkinnon osassa kirjoitetaan sitten nuotteja siitä ohjelmistossa. Niin kuin varsin niin kuin eniten. Kaikissa näissä tutkinnon osissa käytetään nuotteja, mutta tässä erityisesti pitää kirjoittaa. Näissä muissa riittää monesti se, että osaa lukea ja käyttää nuotteja, mutta näissä pitää myös itse tehdä tässä musiikin hahmottaminen ja musiikkiohjelmiston valmistamisessa. Ja tämä tehdään myöskin sieltä loppupuolella toisena tai kolmantena vuonna. Ja muusikoiden tutkinnon osat, eli näytöt, ne on aina sidoksissa johonkin tämmöiseen projektiin, missä treenataan, harjoitellaan ohjelmisto ja se esitetään. Ja esityspaikkanahan toimii tietysti meidän Tornion musiikkitalon loistava sali ja sen lava, mutta aina tarpeen mukaan ja erittäin mielellään mentäisiin myöskin ulkopuolisiin keikkapaikkoihin, koska vasta siellä ulkopuolisessa keikkapaikassa toteutuu ne asiat, mitä ammattielämässä toteutuu, eli mennään jonnekin, pitää roudata kamat jonnekin, roudata ne poiskin ja tämä meidän musiikkitalo on sinänsä hyvä paikka, mutta se on vähän liiankin hyvä paikka. Siellä on kaikki puitteet valmiina. Jos sulla on joku piuha unohtunut, niin okei, käydään varastosta hakemassa. Tai kosketinsoitin telineen jäi matkasta. No ei, käydäänpä hakkeeseen tuosta seinän takkaa. Mutta oikeassa keikkaelämässä sitä ei tapahdu. Sen takia on aina hyvä päästä ulkopuolisille keikoille. Ja meillä tietysti meidän alueella tässä lähituntumassa ei niitä aivan mielettömän paljon ole, mutta aina silloin tällöin päästään ulos. Sitten musiikkiteknologilla on pakolliset tutkinnon osat. Äänentoistolaitteiden käyttäminen, eli tämä tarkoittaa live-äänentoistoa, eli siis konserttikeikkatyyppistä äänentoistoa, 30 osaamispistettä. Näiden suoritusajat vaihtelee teknoilla. Joku haluaa tehdä tämän ja pystyy tekemään jo eka vuonna. Joku haluaa keskittyä sitten vaikka tuohon toiseen äänittäminen, eli studiotyöskentelyyn, tehdä sen eka vuonna tai toka vuonna. Eli tähän minä en ole pistänyt, että mihin aikaan nämä suoritetaan. Nämä voi tehdä vähän niin sanotusti vaihtelevasti. Ja sitten musiikkiteknologeilla on myös tämmöinen muusikkonäyttö, eli musiikkiteknologia ja musiikillinen ilmaisu. Eli
siinä musiikkiteknologi niin kuin näyttää sitä musiikillista taitoansa, eli soittamista, laulamista, ja se voi suorittaa joko teknobändissä, eli teknologian muodostamassa yhtyessä, keikalla, tai sitten tekee tallenteen, missä hän soittaa ja musisoi. Tässä on nämä pakolliset tutkinnonosat. Sen jälkeen sitten on valinnaisia tutkinnonosia, niin kuin kaikissa muissakin perustutkinnoissa valittavana 15 osaamispisteen paketteja, niitä pitää valita 3, ja siinä on esimerkkejä. Ja näitä voi valita myöskin, jos muusikko haluaa ja osaa tehdä vaikka jotakin teknologiaan liittyvää tutkinnonosaa, niin se saa tehdä sen. Tai jos teknologi haluaa tehdä vaikkapa laulun kirjoittamiseen, se tekee biisejä, niin se saa tehdä sen. Mutta tietysti suurimmalta osaltaan muusikot tekee muusikkonäyttöjä ja teknologit teknologinäyttöjä. Sitten osatutkinnot. Me ollaan nytten, milloin me aloitettiin? Pari-kolme vuotta sitten aloitettiin tarjoamaan osatutkintoja, eli me järjestetään tämmöistä ohjattua yhtyetyöskentelyä, jossa lähdetään suorittamaan ekana tämmöistä 15 osaamispisteen valinnaista tutkinnonosaa. Eli se tarkoittaa sitä, että on haku, jatkuva haku, ja kun saadaan kokoonpano kasaan, niin se kokoonpano lähtee sitten ohjattuna harjoittelemaan musiikin teoriaa, yhtyetyöskentelyä ja tekee siitä sitten lukukaudessa, valmistaa sitten ohjelmiston, esittää sen ja tekee tutkinnon osa. Ja tämä tapahtuu ilta-aikaisin, eli työelämässä oli joillekin tämä sopii kerta viikossa. Ja tämä on siinä mielessä ollut ihan suosittu, että meillä pyörii tällä hetkellä 3 kokoonpanoa tämmöistä suorittamassa. Ja sitten jo 2 osatutkinnon suorittajaa tai tutkinnon osan suorittajaa on jo valinnut, että ensi syksynä tulevat tekemään perustutkintoa, koko tutkintoa täyspäiväisenä opiskelijana. Ovat siis työelämässä olevia aikuisia miehiä, ottavat virkavapaata ja opintovapaata ja lähtevät opiskelemaan koko tutkintoa. Että on ilmeisesti miellyttänyt tämä tutkinnon osan suorittaminen, että haluavat lähteä koko tutkintoon sitten. Tuossa työtehtäviä. Muusikot on nyt tietenkin, jokainen ymmärtää, mitä se muusikko tekee. Se perustehtävähän on varmaankin esittää livenä musaa tuolla lavalla ja leikkiä staraa. Mutta sitten muusikot tietysti jatko-opiskelevat, ovat paljon opetustöissä. Ja sitten musiikkialan taidot on tietyllä tavalla semmoiset, että niistä on hyötyä monessa muussakin työtehtävässä, että hoitoterapiatöissä. Lastentarhaopettaja, varmaan tuommoinen soittava, laulava lastentarhaopettaja ei ole varmaan mikään huono juttu. Ja tietysti se nuotiokitara, että kun istutaan kesäillalla nuotiolla ja joku vetää se akustisen kitaran ja pystyy säästämään sen syksyn sävelin, niin onhan se ihan kingin hommaa sitten. Mutta sitten tietysti musiikki meidän mielestä on hieno harrastus, vaikka sitä ei ammattia tulisikaan. Että se on jotenkin vähän vielä enemmän kuin pelkkä työ. Ja pitäisikin olla, että kaikki, jotka tulee meille opiskelemaan, yleensä on semmoisia intohimoharrastajia. Musiikkiteknologi tekee sitten taas saman alan töitä sieltä toiselta puolelta. Se ei esiinny, mutta se hoitaa siihen liittyvät tekniset ratkaisut, äänentoistolaitteistot, se toimii tapahtumatuotantoissa, miksaa, äänittää. Ja aika paljon yrittäjämäistä ja ihan yrittäjämuodossa tehtävää työtä. Musiikkialan näkymät on olleet ihan karmeat, että korona vaikutti meidän alaan ja meidän liitännäisiin alaan varmaan niin kuin kaikista eniten, eli meni nollille kaikki ja toivottavasti tilanne normalisoituu ja näyttäisi, että olisi normalisoitumassa ja uskotaan, että aina elävälle musiikille on aina tarvetta ja meillä on se hyvä puoli, että meillä on täällä aika paljon musiikkiteknologille työtilaisuutta, koska meillä on iso paikallinen toimija täällä, tapahtumatuotantoala on tämmöinen kuin Eventworks, niin se työllistää hyvin meidän musiikkiteknologiaopiskelijoita. Joskus tuntuu, että työllistää vähän liiankin hyvin, että ne aktiivisimmat tyypit on sitten jo kouluaikana niin paljon töissä, että ne ei välillä oikein ehdi käymään koulussakaan, mutta se on ihan positiivinen ongelma se. Ja miten meille pääsee musiikkialaa opiskelemaan? Perustutkintoa, tietysti yhteishaussa, jatkuvassa haussa ja aina ja vain pääsykokeen kautta. Ja
pääsykokeessa tsekataan musikaalisuutta, soittolaulutaitoa, musiikin teoriaa ja niin edelleen, mutta aina ja vain pääsykokeilla. Millään aikaisemmilla todistuksilla ei ole mitään merkitystä. Pääsykokeen tulokset ratkaisee. Ja otetaan vielä se ammattitutkinto. Aika tuntuu menevän aika rattosasti, kello on jo se 20 minuuttia käytettynä, mutta toinen puoli vielä. Meillä on tarjolla ammattitutkinto, jota tehdään tällä monimuotona kahdesti kuussa. 2 päivää kerralla, eli 4 päivänä kuussa kokoonnutaan Tornioon. Ja sitten It's Learning-sivustolla hoidetaan yhteydenpito, tehtävät, harjoitukset niin edelleen. Noin 1,5-vuotinen ammattitutkinto. Nykyinen koulutus päättyy syyskuun lopussa ja siihen on jatkuva haku päällä nytkin jo. Ja sitten pyritään aloittamaan mahdollisuuksien mukaan seuraavan koulutuksen päättymisen jälkeen. Eli käytännössä aikaisintaan lokakuussa 2022 olisi seuraavan koulutuksen aloitus. Ja me tarjotaan 2 osaamisalaa, laulun tekemisen osaamisalaa ja musiikin tuottamisen osaamisalaa. Ja kenelle tämä on tarkoitettu? Tämä on myöskin vähän samalla tavalla kuin musiikkialan perustutkinto, että jos joku sanoo, että mua on aina vähän kiinnostanut tehdä biisejä, niin okei, kiva, mutta onko se tehnyt koskaan yhtään biisiä? No en ole. No silloin tämä ei ole ihan tarkoitettu. Eli me haetaan semmoisia tyyppejä, jotka on jo tehneet biisejä tai jotka ovat jo tehneet musiikkituotantoja, eli pystyvät äänittämään, miksaamaan, träkkäämään asioita. Ja sitten me vaan syvennetään sitä olemassa olevaa teknistä osaamista, mutta ennen kaikkea suurin juttu on se, että me kerrotaan, miten tämä ala toimii. Just biisibisnes, musiikin tuottajien välinen bisnes ja muut, koska se on se tuntematon, että moni osaa tehdä biisejä hyvin, mutta ne tekee vaan niitä pöytälaatikkoon ja ne biisit ei pääse maailmalle koskaan ja ne ei silloin hyödytä ketään. Tuossa on sitten tutkinnon osia. Musiikkialan toimintaympäristön tunteminen on periaatteessa vähän samantapainen kuin musiikkialan perustutkinnossa se pakollinen osa, eli siinä puhutaan alan yleisistä asioista, toki vähän syvemmin kuin perustutkinnossa, eli siellä pitää osata sitten vähän sopimusliikennettä, osata rakentaa ansaintaa tällä musiikkialalla ja niin edelleen. Ja sitten laulun tekemisen osaamisala on se, siellä on yksi pakollinen tutkinnon osa, tämmöinen kuin laulun tekeminen ja tuotantoprosessissa toimiminen, jossa pitää tehdä 3 julkaisukelpoista laulua ja niistä ammattimaiset demot. Ja musiikin tuottamisen osaamisalassa sitten tämmöinen kuin musiikkituotannossa toimiminen ja 50 osaamispistettä ja 3 tuotantoa, josta vähintään 1 akustisilla soittimilla tarkoittaa meillä, että pitää tehdä akustisilla rummuilla. Sitten on sen lisäksi valittava 75 osaamispistettä valinnaisia tutkinnoosia, kokonaislaajuus 150 osaamispistettä. Tämä on nyt meillä menossa, hetkinen, meillä tehtiin lauluntekijän nimikkeellä 6 koulutusta, nyt 7. oli edellinen. Meillä on niin kuin 8. koulutus menossa tällä hetkellä, eli me ollaan vähän, seurataan meidän legendaarista valokuvaaja Vattia, joka on nykyään se nimi vaihtunut siinä, eli siellä ollaan, kuinka monennessa kurssissa siellä ollaan menossa, mutta meillä on nyt 8. menossa. Mutta tämmöisiä on tarjolla musiikkialan koulutuksia ja tämmöinen slogan mun mielestä pitää aina mainita, kun ollaan musiikkialalla tätä mieltä, että musa on parasta. Nyt olen käyttänyt jo melkein 5 minuuttia yli ajan. Kiitos Arto, tosi hyvästä ja kattavasta esityksestä, ei haittaa ollenkaan. Meillä ei ole niin justiinsa kuitenkaan nämä minuutit. Nyt olisi kuulijoilla mahdollisuus esittää kysymyksiä Artolle. Heräskö kysymyksiä Arton esitykseen liittyen? No, minä voisin kysyä. Kiitoksia ensin Artolle tosi hauskasta ja mielenkiintoisesta esityksestä. Tuli paljon semmoista tietoa, mitä voin kyllä sanoa, että en tiennyt alasta enkä niinkö varsinkaan näistä vaatimuksista, minkälaisia vaatimuksia ja
ja tuota harrastuneisuutta pitää olla, että hienoa, että nostit ne tuossa esille, että mulla on oikeastaan monenlaisiakin juttuja pyöri tässä mielessä tuo sinun esityksen aikana, mutta lähinnä kysyisin siitä, että sinä kerroitkin, että teillä tai tällä alueella on esimerkiksi tämmöinen tapahtuman tuotantoyritys, joka työllistää teidän opiskelijoita tai valmistuneita, niin olisin vain tarkentavan kysymyksen esittänyt niin kuin ylipäänsä tavallaan niin kuin työelämässä oppimisesta, että löytyykö tällä alueella tai onko teidän alalla niin kuin tavallaan minkälaisia työelämässä oppimisen paikkoja vai tekeekö opiskelijat esimerkiksi näitä keikkoja, niin kuin kerroit, että on tällä alueella tai sitten joo, muuallakin, tai onko heillä jotain omaa tämmöistä bänditoimintaa, saako siitä niin kuin tämmöistä osaamista, tunnistetaanko, tai miten teillä menee nämä teojaksot, että ehkä vähän eri tavalla kuin muilla aloilla. Joo, justiin tuo kyllä, tuo oli hyvä huomio ja hyvä kysymys, että olisi mahtava sanoa, että nyt me pannaan meidän bändi nyt 6 viikoksi työssä oppimaan. Sitten seuraava kysymys tulisikin, että hetkinen, missä on semmoinen paikka, missä soitetaan 6 viikkoa niin kuin 5 päivänä viikossa. Sitten pitää sanoa, että ei semmoista ole, eli meidän muusikoilla ei ole semmoista niin sanottua teojaksoja, ei vaan, kun niitä ei vaan voi olla. Eli meidän muusikoiden työssäoppimisia ovat nämä keikat, eli nimenomaan ulkopuolella tehdyt keikat, mutta myös meidän musiikkitalon omat keikat, koska ne on sitä työtehtävää, mitä ne tekee, eli varsinaisia jaksoja ei voi olla. Mutta kaikki keikat ovat niitä työssäoppimisia. Mutta musiikkiteknologeilla sitten on, varsinkin loppupään opiskelijoilla sitten mielelläänkin käytettäisiin niin, että viimeisen vuoden opiskelijat olisi aika paljonkin työssäoppimassa. Me ollaan sitä jo niin kuin puhuttu pitemmän aikaa, että periaatteessa niiden pitäisi kaikkien olla koko viimeinen vuosi työssäoppimassa, kun siihen päästäisiin, mutta vielä ei semmoista ole, mutta heillä on kyllä, esimerkiksi tänään nyt oli maalis-huhtikuussa meillä oli Levillä oli nyt muutama tyyppi ihan oikeassa hommissa Hulluporo-areenalla, niin kuin Lapin isommassa keikkapaikassa, ja Eventworks tosiaan työllistää kyllä sitten jatkuvasti sitten niin kuin yksittäisiä keikkoja, jotka ovat toki kaikki aina sitten sitä työssäoppimista. Kiitos, kuulostaa tosi mahtavalta ja tosi monipuoliselta myöskin. Toisena kysymyksenä mietin sitä, kun kerroit tuossa, että teillä on pääsy- ja soveltuvuuskokkeet ja sitten mainititkin myös siitä tietenkin, että pitää olla sitä semmoista tavoitteellista musiikkitaustaa siinä hakeutumisvaiheessa, mutta olisin ihan lyhyesti kysynyt näistä pääsy- ja soveltuvuuskokeista, että minkälaiset ne on. Joo, se on ihan tuossa aineistossa muuten on linkkikin siihen, että jos se tulee jakkoon, niin mehän siihen ohjeisiin, niin se on siis kolmiosainen niin kuin muusikoille jo siis. Tärkein osio siinä on soittaminen ja laulaminen, se miten soitat ja laulat. Jo siihen sisältyy siis yksi täysin vapaavalintainen biisi, jonka saa laulaa, soittaa niin kuin valitsemansa säästyksen, vaikkapa panna YouTube-videon tai Spotifyn päälle ja soittaa ja laulaa sen kanssa. Ja sitten se on niin kuin tärkein osio, josta saa maksimissaan 5 pistettä. Sitten sen jälkeen on tämmöinen kuin musiikin teoria ja musiikin hahmottaminen. Siinä käsitellään semmoista musiikin teoria-aineistoa, joka on myöskin siellä malli siellä pääsykoeohjeissa. Ja siinä vähän sitten testataan, että hallitteeko yhtään musiikin teoriaa. Jos ei hallitte, niin sitten me testataan ja muutenkin testataan sitten ihan tämmöistä perusmusiikillista korvaa vähän, kuuleeko eri äänen korkeuksia, osaako rytmiikkaa, pystyykö esimerkiksi taputtaan tiettyjä rytmikuvioita perässä. Että vaikka et osaisi musiikin teoriaa yhtään, niin siihen voit saada silti pisteitä tästä musiikin teoria ja hahmottaminen osiosta, jos siellä vaan sulla on niin sanotusti musiikkikorvaa. Ja tästä osiosta voi saada 2 pistettä. Sitten on vielä haastattelu, eli siinä ytimenä voitaisiin oikeastaan todeta, että onko tyyppi motivoitunut opiskelemaan ja hakeutuuko se tosissaan meille. Ja siitä saa haastattelusta saa 2 pistettä. Maksimissaan siis voi saada 10 pistettä. Ja 5 pistettä pitää saada, että voidaan valita. Musiikkiteknologeilla on vielä tämän lisäksi pieni miksaustehtävä, eli studion äänipöydän ääressä pieni miksaustehtävä. Ja sitten laitteiston kokoamistehtävä pieni. Ja he saavat siitä omat pisteet.
ja heidän tämä musiikkipuolen pisteet puolitetaan, ja sitten heillä ratkaisevana on tämä miksaus ja kytkentätehtävät, ja heillä on myös maksimissaan 10 pistettä, ja sitten 5 pitää saada. Ja sitten, jos ollaan positiivisessa tilanteessa, että meillä on niin kuin yli 5 pisteen porukoita hirveästi, niin sitten pitää tietysti ollaan ongelma edessä, että tuleeko meille 12 laulajaa tai toivottavasti ei tule semmoista määrää, mutta että yleensä se tilanne on se, että se on mennyt aika hyvin se pistejakauma, että se on osoittautunut vuosien varrella se meidän pääsykoe kyllä aika hyväksi käytännöksi, että se kyllä näyttää kohtuudella sen, että miten hakijat ovat niin sanotusti valmiudessa ja motivoituneena meille opiskelemaan, mutta tuommoisia asioita sillä pääsykokeessa kyselee. Aivan tosi mielenkiintoista. Kiitos paljon Arto esityksestä. Kiitoksia. Kiitoksia Arto. Todella hyvä esitys ja konkreettisia esimerkkejä. Ja myös itselle tuli sellaisia asioita, kyllä, joita en teidän alasta etukäteen kyllä tiennyt. Seuraavana nyt sitten Annika Rytkönen esittelee kuvallisen ilmaisun koulutusta, ja Annika, ole hyvä, voit aloittaa. Heippa, mä oon Annika Rytkönen ja kerron nyt tässä esityksessä tästä meidän kuvallisen ilmaisun koulutuksesta. Laitan tuosta esityksen päälle. Eli meidän tutkinnon nimi on media-alan ja kuvallisen ilmaisun perustutkinto. Ja täällä Lappiassa on 2 osaamisalaa. Toinen on tämä kuvallisen ilmaisun toteuttajan ja toinen on mediapalvelujen toteuttajan osaamisalat. Ja nämä molemmat tapahtuu täällä Torniossa. Ja tämä AV-viestinnän osaamisalan esittely oli viime kuussa. Ja nyt on sitten vuorossa tämä kuvallisen ilmaisun osaamisala. Tässä on meidän ammatilliset tutkinnon osat. Ne on tällainen hennosti värikoodattu sillä tavalla, että nämä 3 ensimmäistä olisi sellaisia, mitkä opiskellaan ensimmäisenä vuonna, 3 seuraavaa toisena vuonna ja sitten pääsääntöisesti 3. vuodelle jää sitten nämä valinnaiset tutkinnon osat, jotka etupäässä tehdään työelämässä oppimisen keinoilla. Tämä havainnosta piirtäminen sisältää ihan sananmukaisesti, harjoitellaan ensinnäkin sitä havainnointia ja sitten, että kuinka se havainto siirretään 2-ulotteiselle pinnalle, eli piirretään paperille esimerkiksi. Ja siinä harjoitellaan sitten erilaisia piirtämisen tekniikoita, välineitä, työkaluja ja sitten myös niitä ilmaisukeinoja, eli niitä kuvallisia keinoja. Ja tämän lisäksi tässä tulee digipiirtämistä. Ja tämä on se tutkinnon osa, mistä aloitetaan syksyllä. Sen jälkeen mennään tuohon media-alalla toimimiseen, joka sisältää valokuvauksen perusteet. Tulee järjestelmäkamera tutuksi, studiokuvaaminen tutuksi, videotyö, eli kuvaaminen ja editointi ja julkaisugrafiikka. Ja näiden 2 tutkinnon osan kautta silloin ensimmäisen syksyn aikana saadaan niin perustyökalut siihen toimintaan tällä kuvallisen ilmaisun alalla. Sitten kevätpuolella on tämä kuvan rakentaminen, joka sisältää sitten väri- ja kuvasummittelua, taidehistoriaa, nykytaidetta. Eli katsotaan laajasti sitä, että minkälaisilla keinoilla kuvaa voidaan rakentaa. Sitten toisena vuonna valokuvataiteen toteuttaminen, eli kun olisi sitten käynyt meidän valokuvauksen peruskurssit ja tämän valokuvataiteen toteuttamisen, niin opiskelijalla olisi semmoinen käsitys ja kokemus semmoista valokuvaajan perustehtävistä. Ja sen lisäksi sitten vielä tämmöisiä vähän erikoisimpia tekniikoita ja valokuvataiteeseen liittyviä töitä tehtynä. Ja esimerkiksi tämän
tämän DIA-esityksen suurin osa näistä kuvista on näistä valokuvataiteen kurssilta. Sitten kuvataiteen materiaalien ja menetelmien käyttö. Ja siellä on, sen sisältönä on oikeastaan 4 osa-aloitteisella on maalaus. Sitten on semmoinen kolmiulotteinen tekeminen, pienimuotoisesti veistoa. Sitten on taidegrafiikka ja sitten on tila-aikataide. Ja tämä on näistä meidän tutkinnon osista kaikkein laajin, eli siellä mennään semmoisen noin puolen vuoden opinnot on tässä. Ja sen päätteeksi tehdään tätä teos- tai tuotekokonaisuus. Ja siinä opiskelija itse valitsee, että mitä tekee ja millä keinoilla. Eli tehdään jonkinlainen julkaistava tai esille laitettava kokonaisuus. Se voi olla vaikka joku teossarja, ne voi olla maalauksia, ne voi olla valokuvia, se voi olla sarjakuvaa, se voi olla kuvitus, se voi olla vaikka seinämaalaus tai teetapaitapainotuksia tai kirja, kalenteri. Eli siellä voi opiskelija itse miettiä, että millä tavalla, mitä haluaa toteuttaa ja millä tavalla se sitten tehdään. Ja sitten nämä valinnaiset mä esittelen tuossa vielä erikseen. Jos haluaa käydä katselemassa, se tuolla on Instassa on semmoinen nopea esitys näistä, missä meillä näitä opiskellaan, niin on tuolla AO-Lappian Instassa on semmoinen kuvataidealan mun Lappia-esitys, niin siellä voi käydä katsoa semmoisen pienen esityksen näistä, missä paikoissa näitä tapahtuu. Valinnaiset tutkinnon osat, joita on 3x15 osaamispistettä, niin tehdään pääsääntöisesti työpaikoilla tai opiskellaan työpaikoilla. Ja se työpaikka voi olla joku oman alan, eli kuvalliseen ilmaisuun ja viestintään liittyvä työpaikka tai yritys. Sitten media-ala ja kuvallisen ilmaisun työtehtäviä on monessa muun alan työpaikassa myös. Esimerkiksi siellä voi olla joku aivan muun alan työpaikka, joka tarvitsee vaikkapa jotain graafiseen suunnitteluun liittyvää osaamista tai nettisivujen tekemistä tai logon suunnittelua esimerkiksi. Ja sitten on vielä erilaisia tilaustöitä ja toimeksiantoja, jotka voi olla opiskelija saattaa jo kouluaikana tavallaan niin tehdä tilaustöitä, tehdä toimeksiantoja, suunnata jo yrittäjyyteen ihan vahvasti. Ja sitten myös koululla voi olla erilaisia toimeksiantoja, niin tässä on esimerkkinä tämä kakkuprinttikuva, eli että sitä kuvallisen ilmaisuosaamista saatetaan tarvita jopa tämmöisessä asiassa, että se kuva saatetaan printata kakun päälle. Tästä työelämässä tapahtuvasta oppimisesta, niin työpaikalla voi opiskella periaatteessa mitä vain ammatillisia tutkinnon osia. Pääsääntöisesti tehdään perusopinnot koululla ja valinnaiset työelämässä, mutta meillä on sellainen tarkoitus, että myös näissä perusopinnoissa sitten meillä näyttötyönä olisi joku tämmöinen asiakaslähtöinen työ, tilaustyö, jossa olisi koko ajan tavallaan kontakti sinne työelämään. Enimmäkseen meidän työpaikat jakaantuu oikeastaan kolmeen osaan, että on tämmöistä valokuvaukseen liittyvät työpaikat, joita voi olla vaikkapa valokuvaamot, lehtien kuvatoimitukset, erilaiset valokuvauskeikat. Sitten on julkaisugrafiikkaan liittyviä työpaikkoja, esimerkiksi mainostoimistot, erilaisten yritysten viestintäosastot tai joku muu työpaikka, jossa tarvitaan graafisen työntekijää. Kirjapainot kuuluu myös tähän yhteen. Ja sitten erilaiset kuvaan ja kuvitukseen liittyvät työpaikat ja työtehtävät. Eli ne voi olla kaikkea mahdollista, niin kuin korteista, kalentereihin, kirjoihin, terapiakortteja ja niin edelleen. Siellä on vaikka minkälaisia töitä on tehty. Ja tässä on vielä ihan tämmöisiä, niin kuin mitä työpaikkoja, työelämässä oppimisen paikkoja meidän alalla voisi olla. Pelialayritykset on hiipineet tuonne kuvatoimitusten riville, mutta ne on kuitenkin yksi mahdollisuus, eli lehdet, pelialan yritykset, mainostoimistot, joissa voi tehdä kuvan käsittelyä, www-sivuja, mainoksia, logoja ja niin edelleen. Kirjapainoissa voi tehdä graafisia töitä, paikallislehissä kuvausta, ilmoitusten tekoa ja yleensä voi päästä myös kirjoittamaan niissä.
Ja sitten taidemuseot, museot, kulttuuritoimistot. Siellä on varsin monipuolisesti kaikenlaista valokuvauksesta taittotöihin ja jopa tämmöiseen ohjaamiseen asti liittyviä työtehtäviä. Sitten on nämä eri alojen työpaikat, joissa voidaan tarvita tämän visuaalisen suunnitteluun liittyvää tekijää, kuvitustyöt, valokuvausliikkeet. Ja sitten nämä työpaikat eivät ole koskaan semmoisia, että ne, tai työharjoittelu ei ole koskaan semmoista yksittäistä asiaa, vaan se aina liittyy johonkin tutkinnon osaan. Ja enimmäkseen meillä tehdään tämmöisen julkaisutuotannossa toimiminen, valokuvatuotanto tai kuvallisen ilmaisu alan ammattikäytännöt, mutta että niitä on paljon lisääkin vielä, mitä voi siellä työpaikalla opiskella, mutta ne on jo ehkä semmoiset eniten tapahtuvat. Ja sitten muita valinnaisia, mitä voi olla, niin on tämä pelituotteen tekeminen, joka on täällä Lappiassa tämmöinen yhteinen kurssi, missä useammalta alalta opiskelijoita. Sitten on yritystoiminnan suunnittelu, eli se on tämmöinen iso 15 osaamispisteen tutkinnon osa, jota voi näiden muiden opintojen ohessa vuoden mittaan opiskella. Ja on suunniteltu just semmoiselle, jotka sitten on aika lailla tosissaan sen yrittäjyyden kanssa. Sitten voi valita AB-viestinnän osaamisalalta jonkun tutkinnon osan tai joitakin tutkinnon osia. Toki voi valita yhden tutkinnon osan mistä vaan toisestakin perustutkinnosta, mutta että nämä AB-viestinnän osaamisalan opinnot on sitten sillä lähellä tätä meidän alaa. Ja Lapin ammattikorkeakoulusta voi sitten valita vielä väyläopintoja, joka on myös 15 opinto-osaamispistettä tai opintopistettä, ja tuota, se toteutuu sitten sen VIMPan opintovuoden aikana. Ihan lyhykäisesti näytän näitä yhteisiä tutkinnousia, eli siellä on se 35 osaamispistettä on yhteisiä tutkinnousia, joista pakollisia on 26, ja sitten opiskelija voi valita 9 valinnaista pito-osiota. Ja tuossa on eholle sitten laitettu valinnaisiksi nuo englanti ja digitaalinen ja työelämässä toimiminen ja opiskeluurasuunnitteluvalmiudet, mutta jos opiskelija voi siis valita siihen tilalle myös muita valinnaisia. Sitten näitä opintopolkuja, niin semmoinen joka opiskelija, joka tulee suoraan peruskoulusta, niin hänellä se polku voisi mennä suurin piirtein näin, eli että ykkösvuonna tulisi nämä asiat. Kakkosvuonna on sitten isoimmassa osassa tämä kuvataiteen materiaalien ja menetelmien käyttö, ja siellä on myös tämä valokuvataide ja teos- ja tuotekokonaisuus. Ja sitten tämä kolmosvuosi tulee loput yto-opinnot, ja sitten tulee nämä valinnaiset tutkinnot. Ja täältä näitä valinnaisia voi tehdä sitten myös kesäopinnoissa. Sitten ne, jotka tulee jatkumahaun kautta, eli sieltä tulee yleensä samoista opiskelijat, joilla on ennestään jo joku toinen tutkinto suoritettuna tai osia jostain toisesta ammatillisesta tutkinnosta tai lukiosta. Ja heillehän sitten tehdään tietysti oma suunnitelma kaikille, mutta että täältä lähtisi sitten, eli he hyppäävät niihin tavallaan niihin toisen vuoden opintoihin jo täällä ensimmäisen vuoden lopussa. Ja sitten kesäopinnoiksi voi saada valinnaisia, ja sitten täältä päästään tavallaan niin jo vähän etuajassa näihin ammatillisten opintoihin ja opintojen jatkoihin. Ja sitten valinnaisia tutkinnoisia tulee sitten sen verran, mitä tarvitsee sen tutkinnon muodostumisen kannalta ja sitten myös sen kannalta, että mitä se opiskelija itse toivoo. Mutta että kahdessa vuodessa on mahdollista valmistua, jos on toinen tutkinto alla. Tässä on sitten tämmöinen palleradia, jossa on oikeastaan toisaalta siellä on oppimisympäristöjä, mutta sitten siellä on myös näitä työkaluja. Eli ammattilukio on mahdollista ottaa. Sitten meillä on näitä etätyökaluja, Teamsia, It's Learningia. HOKS on meille sellainen tärkeä asia, eli että jokaiselle, vaikka mä äsken tuossa olin laatikoihin laittanut noita tutkinnon osia, että miten ne etenee, niin kyllä ne jokaiselle henkilökohtaisesti sitten
suunnitellaan, että miten ja missä järjestyksessä kannattaa niitä opiskella. Ja sitten nämä on nämä meidän arvokkaat asiat, eli että meidän opiskelija saa opintoja ajaksi käyttöön Adoben ohjelmat, eli pystyy sitten kotikoneelle asentamaan nämä kuvan käsittely ja julkaisugrafiikan ohjelmat. Sitten jos tarvitsee opintoihin tukea enemmälti, niin ammatillisissa opinnoissa meillä on ohjaaja mukana. Ja yhteisissä tutkinnoosissa voi osia tai niitä, mitä tarvitsee, niin opiskella sitten oppimispajassa erityisopettajan kanssa. Ja sitten on vielä tämmöinen opiskeluvalmiusope, joka kanssa auttaa sitten tarpeen vaatiessa näissä erilaisissa oppimiseen ja opiskeluun liittyvissä asioissa. Sitten siellä on maininta meidän asuntolasta. Ja sitten meillä on ammattitutkinnosta on tämä media-alan ammattitutkinto valokuvauksen osaamisala. Se on laajuudeltaan 150 osaamispistettä. Se kestää noin 1,5 vuotta ja se toteutetaan monimuotokoulutuksena. Eli siellä on noin kerran kuussa on yksi viikonloppu lähiopintoja, tiukka viikonloppu perjantai-iltapäivästä sunnuntai-iltapäivään. Ja sen näiden lähijaksojen välille tulee sitten etäopintoja, joihin on ohjaus. Ja sitten siellä on tutkinnon osittain näytöt sitten siellä koulutuksen loppupuolella. Ja tämä koulutus ei ole tämä ei lähde niin kuin alkeista, vaan siellä tarvitsee olla jo sitä valokuvaukseen liittyvää osaamista ihan hyvin. Esimerkiksi tämän ammattitutkinnon voisi ruveta opiskelemaan sen jälkeen, kun on käynyt ensin tämän kuvallisen ilmaisuntoteuttajan tai mediapalvelujen suhteuttajan koulutuksen. Tai että on vastaavan tyyppistä työkokemusta. Tai sitten, että on aika pitkällä harrastuksessa, jolloin haluaa pystyy tähän ammattitutkintoon jo osallistumaan. Ja siellä mennään sitten tämmöisen valokuvauksen tuotantoprosessit, kuvan käsittelyä paljon. Ja sitten siellä voi valinnaisena valita esimerkiksi henkilökuvauksen, kuvajournalismin tai mainossa tuotekuvauksen. Ja sitten miten tänne haetaan? Eli yhteishaussa haetaan kuvallisen ilmaisun koulutuksen, niin kun hakee tuonne media-alaan ja kuvallisen ilmaisun perustutkintoon, niin haetaan osaamisalalle. Eli tarvitsee valita sieltä sen tutkinnon lisäksi myös se osaamisala siinä hakuvaiheessa. Ja sitten jatkuvan haun kautta voi hakea ympäri vuoden. Ja hakuun kuuluu ennakkotehtävä ja haastattelu. Ja sitten tähän media-alan ammattitutkintoon haetaan jatkuvan haun kautta. Ja siellä on hakuaika on just alkamassa. Ja päättyy tuolla elokuun loppupuolella ja seuraava ryhmä on alkamassa sitten lokakuussa. Semmoset oli mun tarinat. Kiitos Annika monipuolisesta ja kattavasta esittelystä. Heräsikö Annikalle kysymyksiä kuulijoilla? Arto, ole hyvä. Ei ole kysymys, mutta pakko sanoa, että ehkä se tommoinen koulutustausta ja osaamisala vaikuttaa siihen, että jotenkin aika visuaalisesti aika paljon kauniimpi esitys oli kuin tämä minun musiikkialan perustutkinnon esittely. Niin tämmöinen huomio, erittäin hienon näköiset PowerPointit. Opiskelijoiden töitä kaikkina, mitä oli selvä. Tässä kuvituksena. Selvä. Joo. Erittäin upeita kuvia ja hieno tavallaan mahdollisuus esitellä sitä opiskelijoiden osaamista. Joo. No, onko kysymyksiä? Joo, minä voisin kysyä sen verran. Kiitos tosiaan Annika. Oli monipuolinen ja kiinnostava ja kaunis esitys myöskin, ihan niin kuin Artollakin. Mutta semmoinen tuli vielä mieleen, tuossa kerroitkin lopuksi, että teillä on ennakkotehtävä ja haastattelu, kun hakeutuu alalle, mutta millä lailla kuvailisit tai miten määrittelisit sitä, että minkä
tyyppiselle henkilölle tämä teidän ala sopii, että kun Arto tuossa kertoi, että pitää olla tämmöistä tietenkin heidän alalla vahvaa tämmöistä musiikillista suuntautumista, niin miten teidän alalla sitten, että täytyykö olla jotakin taitoja jo olemassa vai riittääkö esimerkiksi tämä, että on niin kuin kiinnostunut ja tykkää tehdä sitten tämmöisiä asioita, erityisesti jos ajatellaan tätä kuvallisen ilmaisun toteuttaja-opintoja? No kyllä meille oikeastaan ne, jotka meille hakee, niin kyllä ne on semmoisia, jotka on tehnyt jotakin kuvallista jo kauan. Eli siellä on, voi olla semmoisia, jotka on tehnyt, piirtänyt jo, niin kuin, jo pienen ikänsä. Tai sitten voi olla, meillä on semmoisia opiskelijoita, jotka tulee nimenomaan se kamerakourassa. Eli on vakavasti harrastettu valokuvaamista jo kauan. Ja tai sitten voi olla semmoisia sarjakuvan tekijöitä. Eli kyllä se... Kyllä on, siellä on hyvä, että on joku tämmöinen kuvalliseen ilmaisuun liittyvä osa-alue jollakin tavalla niin kuin arjessa tai mukana, eli tekee aktiivisesti sitä. Mutta että mitään niin kuin tämmöisiä teknisiä juttuja, niin kuin meilläkin kaikki painottuu sitten sinne digitaaliseen paljon, eli melkein mitään ei tehdä sitten vain käsin, vaan se sitten viedään jollakin tavalla digitaaliseen muotoon ja jatkotyöstetään siellä. Niin niitä digitaalisia työkaluja ei tarvitse osata ennakkoon, mutta tarvitsee olla niistä kiinnostunut. Joo, kyllä. Kiitos paljon vastauksesta. Onko muita kysymyksiä? Ei nouse käsiä, mutta minulla olisi semmoinen kysymys Annikalle, että miten, onko teidän alalla tyypillistä opiskella oppisopimuksella? Onko se yleensä mahdollista? On se mahdollista, mutta että aika harvoin sitä on. Mutta että on kyllä pari tapausta muistan tästä takavuosilta. Joo, kyllä. Hyvä tieto tuokin. Ja mikäli nyt ei kysyttävää Artolle ja Annikalle tule, niin me kiitämme teitä vielä kerran esittelyistä. Ja tosiaan tallenne tästä esittelystä on nähtävissä sitten siellä Lappian nettisivuilla ja myöskin tämän saman Teams-linkin kautta. Ja sitten ensi viikon tiistaina taas 14.30 alkaen on uudet safarit ja vuorossa silloin on sosiaali- ja terveysalan sekä laboratorioalan esittelyt. Että tervetuloa silloin taas safarille ja ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa kaikille. Kiitos ja hei hei.